No niin, tervetuloa uuden videon pariin ja en kerin aloittaa kuvaamista, niin tuli jo etiin aika iso ahven ja yksi toinen isompi ahven, niin nyt mennään kalapaikalle ja katsotaan mitä sieltä sitten tulee, että joo, on aika hyvä tyynikeli. Joo, moottorivennellä kun mennään. Joo, nähdään kalapaikalla. Joo, eli jos haluatte tietää minkä kokoinen tämä ahve on, niin on tämä isompi kuin mun pää. Ja veikkaan, että on lähellä, oisko 300 grammaa. Et juu, mut nyt mennään takas uudelle kalapaikalle, tai siis vanhalle kalapaikalle, että joo, nähdään siellä. No niin, kalapaikalle saavuttu ja nyt aletaan heittelemään. Joo, eli mä aloitan ensimmäisenä tällaisella lipalla. Tolla tuli se iso ahven. Ja nyt aloitetaan. On hyvä sää. Tästä minä sai se 3 kilo haue. Tuossa kävi kala. Nyt otti kala. Otti kalaa. Täällä lähtee sivuun. Mikä kala? Hauki. Hauki. Tuommoinen hauki tuolta tulee. Otetaan haavilla. Ja siitä noin. Eka kala tuli tuommoinen hauki. Tuli tommonen aika pieni, mutta hyvä. Otetaan se eka tosta. Pistetään miehen. Onneksi tämmöstä on mukana. Joo, mä otan äkkiä tän ja näytän sitten. Joo, siinä tuli eka kala. Pitää päästä takaisin, pitää eka irrottaa koukku tuosta. Se on kyllä ottanut niin syvälle, että joo, no, minä otan video sitten kun kuvaa. Nyt on kala. Pääskö irti? En tiedä. Tuntuuko mikään raskas? Ei, nyt on. Ei oo iso kala. Katsotaan, mikä kala sieltä tulee. Ahven! Kyllä. Hyvin tulee esille. Mulla ainakin tuo hauki söi mun uistimen, se pitää saada irti, mutta se piti tappaa. Joo. Eikö lisää vaan? No niin, hauesta selvitty se. Katkas siima ja sitten se koukku. Uisti oli mennyt vähän silleen, että piti saada niin. Nyt jatkuu kalastus. Tuli välillä tuli tommonen hauki. Eiku ahven. Niin. Kato. Koittaa tuo. Otetaan nappaa. Koitti tuohon siimaa. Siis, joo, rupee just toi
Niin kala koitti ottaa mun siimaa. Ja kala just koitti ottaa mun siimaa eikä itse uistinta. Onko se niinku... Ravi. Niin rare. Onko se rare? Niin. Muistakaa tykätä tästä kalastusvideosta, että voi tehdä lisää näitä. Jos mä kohta mennä Teppo siihen Ai mistä tuli se paremmalle iso? paikalle. Niin siis tuohon kaistikolle. Joo, voidaan kohta vaihtaa paikkaa. Me ollaan kalastettu täällä joku, oisko puoli tuntia? 15. No ehkä joku 15. Ei ole kauaa kalastettu. Ollaan me tietty vähän skipattu aikaa, että ei olla koko ajan niinku pyöritetty, kun on niinku... Ollaan leikattu, ettei teille mene tylsäksi. Mutta siis... Tuollahan se tuli se hauki. Oi, nyt on isompi kala. Onko? Nyt on kala. Nyt on kala. Katsotaan haavi. Te ette varmaan näe, mutta kala on. Ota haavi. Tää on taas joku Ei tuo varmaan haavilla tarvitsisi ottaa, mutta varmalla otettu. varmuuden vuoksi. Ihan hauki. Oh. Ainakin niinku tuntuu. Uita se tähän. Irtoaa varmaan. Eikä että irtoaa. Tänne. No. Uita niin. Huhuu. Tää on isompi hauki. Isompi hauki. Varoitan vähän kameraa ja sitä näkyy. Tuli justiinsa tommonen hauki. On tuo jo kilon kokoinen aina. Tuohon maahan. Löysitä vähän sitä siinä. No ei tarvitse. Hyvä kalapaikka. Ainakin jos hauista tykkää. Tätä me ei. Mutta siis on jo isompi. Asettaakohan me menemään? Heitä vaan pois. Joo. Nyt. Heppaa. Tuolla kato hyppii. Mä aletaan olla toista rannoissa. Kala tuli. Jee. Mennään tuohon vähän muualle, niin päästään vähän liikkeelle. Tilannepäivitys pohjatulpamme niin irtos, niin meidän pitää nyt vähän äyskäröidä. Joo, eihän se meidän kalastusta haittaa mitenkään. Alkaa jotakin niinku pilvet tulla tää päälle, niin pimenee tämä alue. Pimeästä ja hiljaista kalastusta. Nyt sulla pitäisi tulla kalaa niin hyvään paikkaan. Tonne päin. Nyt! Heti kun käänsin kameraa, niin muistitko tehdä vastaisku? Ei se haittaa, jos irtos oli. Kaatko siihen mun siimaa? Ei. Mä souettaa hieman tonne sivulle päin. Pahoittelen kameran laadusta, mutta ei voi mitään. Puhelimella kuvattu niin. Mikä puhelin? No tuo kamera. Mikä puhelin? Nyt on Samsungin tämmönen puhelin. En nyt muista tarkalleen, että mikä. Mutta Tuosta. Joo, ei tullut tästä. no niin, jatketaan heittiin. Nyt tulee kala. Mä en tiedä. Tuosta pikku swingi. Alko tuule, katsopa.
Mm. Taas ollaan jotenkin kaukana. Jotenkin koko ajan niinku... Joo. Ei oo nyt viime heiton jälkeen tullut nykyään, mutta... Eikö se ole normaali? Ihan normaalia. Hyvä, ettei tuu joka heitolla, ettei ala käymään tylsäksi. Niin.